Hei, mä oon Helena Opas, Punaisen Norsun perustaja, ja mä oon perustanut tän suurin piirtein 7 vuotta sitten. Ja tämä koko liikeidea on lähtenyt ihan vahingossa liikkeelle. Et silloin kun mulla on ollut omia lapsia, tai saanut ensimmäisen lapsen, niin kaupasta ei löytynyt värikkäitä vaatteita. Ja mä tein värikkäästä verhosta takin lapselle, ja sitä kautta koko idea lähti liikkeelle. Eli tässä on mulla tää välikausitakki, josta lähti koko mallisto, vaikka tästä mä tykkään tällä hetkellä. Eli tää on tämmönen A-linjainen takki, ja tässä on käännettävät hihat, ja se on alkuun pidempi. Ja kun lapsi kasvaa, niin sit vaan niin hihat suoristuu ja malli lyhenee, ja sitten on sellainen rotsimitoitus. Eli tää on ollut se ihan eka tuote, ja sitten tässä vaikuttaa tosi paljon, että millaisesta kuosista tekee. Eli sit saa näitä fiiliksiä vaihdeltua. Ja tässä on ensimmäinen teollinen painokangas, mikä tuli mallistoon, siilikuosi. Ja tää on ollut tosi tykätty. Eli tällä hetkellä tästä on nyt toinen painos menossa, niin on vihreä pohja valkoiset siilit ja keltainen pohja valkoiset siilit. Ja Punaisen Norsun hittituote on nämä lätsät. Mikäs mä nyt valikoin? Tosta jotain. Tossa on ihan kiva. Kaikki on kivoja, mutta eli tää on tämmönen lätsä, missä on sisällä nappikuminauha, eli tää menee pienestä aikuiseen päähän. Ja nää on ihan nää on tosi kuvauksellisia lasten päässä. Eli nää on ehkä se malliston hittituote, mitä mä myyn eniten. Ja näissäkin vaikuttaa tosi paljon, että mikä kangas. Tästä tulee heti eri tietyn tyyppinen lapsi mieleen. Kun taas sit laittaa tämmöisen vihreän, niin nää hirveästi luo sitä fiilistä. Tässä löytyy niinku joka makuun. Ja se on ehkä Punaisen Norsun rikkauskin, että pystyy tarjoamaan joka makuun jotain. Eli nää on silleen, että lapsi ei tarvii nauhoja vähän isommille. Mut sit kun on ihan pieni lapsi kyseessä, otetaan tästä vaikka tommonen keltainen on raikas. Niin tää on taas vastaava, mut pienille, eli korvalappuversio. Ja nää on tehty vanhoista päiväpeitoista pääasiassa. Sitten mulla on tässä mallistossa semmonen idea, että aina kun on vihreäpohjainen tuotelappu on kierrätystä. Ja taas kun on uusi materiaali kyseessä, niin kuin tämä norsukuosi, tai oma kuosia, niin siinä on valkopohjainen, niin asiakkaat erottaa, mitkä on uutta ja vanhaa materiaalia. Eli mallistossa on kierrätys ja uudet kuosit rintarinnan. Eli siilin jälkeen mulla tuli ekopuuvilla bampuneulosta. Eli oli tunikaa. Tämä kuosi koostuu mun logosta, joka on norsut ringissä, se on kierrätysmerkki, mutta samalla se on kukka. Ja sitten sama norsu mä oon viljellyt poikien paitoja tai meni kummaltahan, se uniseksi on hirveän tärkeää, että pystyy, että jos niinku tyttö ja poika kuosii. Ja vampu on muutenkin mulle tosi tärkeä materiaali, se on ihana pehmeä ja hengittävä. Ja sit mulla on tullut mallistoon nyt on tullut printtejä enemmän, eli sit mulla on tää haukisammakkokuosi. Ja sitten on tullut ihan pienten lasten vaatteet uutena, ja missä on paljon kysyntääkin, ja sinne mä oon halunnutkin tehdä. Nämä on hirveän teknisiä vaatteita, tosi vaikea löytää tekijöitä aina. Eli on hauki, ja tässä on ollut vieraileva kuosisuunnittelija Oili Kokkonen. Eli mulla ainakin kerran vuodessa todennäköisesti tulee vieraileva kuosisuunnittelija, että itse mä teen vähemmän enää kuoseja. Ja sitten on kaikkia, mä käytän leikkujätteitä hyväksi. Esimerkiksi täällä on tätä Ekupungilla bampuneulosta ja pieniä paloja, ne on tehty lasten tumppuja. Ja sitten mä oon paljon käyttänyt vanhoja aamutakkeja, vähän puuvillasamettia, ja nämä on ihan miellyttäviä materiaaleja, tämmöisiä ei edes löydä oikein mistään. Niin näistä mä oon tehnyt pieniä mekkoja ja sitten leikkujätteistä taas tämmöisiä pieniä tumppuja. Sitten on nämä on hauskoja ruokalaput, eli toisella puolella on aina kernikangas ja toisella puolella taas on puuvillakangasta. Ja nämä on kans
et mä oon tehnyt tästäkin takin ja sit siinä on jäänyt pieniä paloja. Niin, niin sit mä oon jalostanut ne ruokalapuiksi. Et aika hyvin kaikki hyödyntää. Ja sit mulla jää sitä silppua, niin sit ne matkaa päiväkoteihin ja kouluihin taas askartelumateriaaleiksi. Mut välillä mua kaduttaa sekin, että niistäkin voisi kehitellä vaikka mitä, mutta aina ei riitä aikaa. Ja sit mulla on siilikankaasta on tehty vuodenvaatetekstiilejä. Löytyy pussilakanaa ja sitten on pinnasängysuojaa. Ja mulla itsellä on haaveena, että Punainen Norsu olisi sellainen lifestyle-merkki, että se kattaisi kaikki mahdolliset, joskus aikuistenkin vaatteita, mutta nyt lapsimallistolla aloitetaan. Sitten täällä löytyy kaikkea pieniä oheistuotteita. Ensimekkoja, retrohaalareita, sisustustyynyjä, essua. Sitten pipityyny tää on tosi tärkeä tuote mallistolle. Tää on perinteinen kauratyyny sisällä, jota voi lämmittää mikrosta tai laittaa pakkaseen. Ja varsinkin pienille, kun ne oppii kävelee, niin kolhuja tapahtuu harva se hetki ja sit saa hakea pakkasesta pipityyny ja painaa päähän ja kaikki on taas hyvin. Tai sitten jos on masukin, niin sit lämmitetään ja laitetaan maha kuntoon. Mut sille, että ajatuksena on niinku ajatella lapsia ja niiden tarpeita ja mitä oikeesti, mikä toimii. Ja lapset kasvaa tosi nopeasti, niin tuote pitää olla pitkäikäinen ja muunneltavissa. Ja sit niinku värit ja leikkimielisyys, ekologisuus on ehkä ne tärkeimmät jutut tähän mallistoon. Kiitos.